tämä musta pussi. Ja tämän mustan pussin sisältä tää yhdistää. Nyt voitte valita täältä kattilan. Sen päälle. Ja siinä se oli. Ja kiitos katsomisesta. Eli epätoivoisesti yrität löytää Trangian tekemistutoriaalia. Tuppas lähemmäs. Minä näytän. Kärkköläskärppiä tutoriaalivideo. Eli tässä on tämä itemi. Meidän pitää avata tämä. Ja sitten otamme kannen irti. Ja meidän pitää ottaa se pois tästä pussista. Hienoa. Täältä voimme löytää pannun. Pannun sisältä löytyy tärkeitä asioita. Kuten tämä musta pussi. Ja tämän mustan pussin sisältä löytyy keitin. Tämä keitin osa. Hienoa. Täältä löytyy myöskin paljon muita epämääräisiä kattiloita. Älä huoli, tässä on perinteenä, että palaa hermot. Ja sitten on... Joo, hei. No niin, takaisin kävin tuossa kahvitauolla uudestaan. Eli nyt tulee lähishottia ja tämä pitää pistää reiästä sisälle ja tosta naksahtaa. Hienoa. Ja tämän jälkeen tämä pitää pistää tähän päälle. Ja tämä kaasupullo pitää yhdistää. No niin, tää nyt saatiin auki. Melkein meni sormet. Nämä kaksi pitää lähteä kontaktiin. Tiettyyn suuntaan. Näette varmasti kumpaan suuntaan menee. Ja nyt se on kiinni. Nyt voitte valita täältä kattilan. Mitä käyttää? Käytetään vaikka tätä yksilöä. Tämä yksinkertaisesti sitten lähtee tuohon päälle. Siinä voidaan vaikka tiputtaa messettä, mitä just nyt olet. Sitten pitää saada tuli, mikä tiputetaan tonne. Tästä päästään kaasua ja että se roivahtaa. Täällä ei nyt ole mitään vettä, niin sori. No niin. Ehkä olisi hyvä, jos tuu tänne vähän lähemmäs katsomaan. Eli pitää tämä kaasupullo, mitä pitää kääntää päinvastaiseen suuntaan. Voiko se tulla vielä lähemmäs, niin näkyy hyvin. Hienoa. Ja sitten ja kiinni. Hienoa, se on siinä. Ja sitten tämä pitää ottaa paloihin. Pitää ottaa kaasupoltin pois. Ja kaasupoltin pussinsa. No erittäin tärkeää tää. Ajattelin, että se uudelleenrakentamistutoriaali olisi aika toiselle kerralle, mutta olin väärässä. No näin voi olla oikeassa elämässä. Tämä pitää tunkea tänne. Ehkä vähän väkivaltaisia otteita, ei oo väliä. Täällä ei oo tunteita. Ja se kiinni. Nyt olemme tyytyväisiä siihen. Tämä tuonne kiinni. Tämä ylös. Tämä sen päälle. Ja tämä sen päälle olevan asian päälle. Tämä sen päälle. Sitten pistämme tämän pussiinsa. Tämä pussiinsa. Pistetään se pussi kiinni. Ja se pussi näitten asioiden päälle. Näin. Ja tämä tämän päälle. Ehkä tätä ei pitänyt ottaa. Ihan helposti. Nonni.
tänne puolelle. Ja sitten ihan yksinkertaisilla kiinnitystavoilla kiinni. Ja siinä se oli. Ja kiitos katsomisesta. Tilaa kanava tai vaikka peruttilaus. Mä en välitä. Ei oo mun kanava. Mennään kahvitauolle.